Skoda Panzer, buenos dias. No niin. Kyllä oli mahtavia linnunääniä taas taivaan vuohesta lähtien, niin kyllä oli monenlaista säksättäjää ja piipittäjää ja näin. Ja just avasin puhelimen tosi vahingossa, niin 4.59 kello, eli nyt on aika hopi lähtee aamu toimi. Kelihän näyttää loistavalta. Taas kerran. Joo. Eikä ollut itikosta haittaa, ei mitään. Miltä täällä näyttää täällä teolta ulkopuolella? Mä ite näen vielä, mut kattokaa työ. Onko kaikki niinku pitää? Joo. Toukki doukki. Pysy kanavalla. No niin, en tiedä vaikuttiko siihen eiliseen tulokseen, lopputulokseen sitten minkä verran tämä, mutta mä huomasin tuossa aamulla, että kun nää näitä, jaa nyt se liikahtaa taas, nää on näitä edullisia, mulla on näitä pari kolmekin ollut liian kovassa käytössä, niin tuo kompassineula nyt, se on tuolta päässyt luiskahtaa niin, että sehän, eihän se liiku mihinkään suuntaan. Niin, vaikuttiko tämä sitten tähän lopputulokseen, että Vaskojoki jäi löytymätä. Kyllähän tuossa selviä karttamerkkejä piti niin kuin olla, kun nuo tunturitkin on tuossa, mutta en minä tiedä. Kyllä se illalla mun mielestä liikkuu, mutta nyt vaan rupesin katsoa uudestaan määrittää sijaintia, niin ei liiku mihinkään. Joo, että tämmönen tapaus. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että mutta onhan tässä tää suurennuslasi vielä, mikä toimii. Vai toimiiks tää hetkinen? Tuollahan se Vaskojoki näkyy. Kyllä mä olin siinä linnuntietäni ehkä kilometri puolitoista korkeintaan, mutta mäpäs näytä, buongiorno, buenos dias. Ei kato, kun mä löysin polun tosta noin heti kohta, kun mä tulin tonne niitten suoryppäitten jälkeen taas kuivalle maalle, niin mä löysin polun ja katsoin, että lähdenkö oikealle, vasemmalle. Mietin, että no, polkujahan täällä ei oikeastaan missään. Siis täällä, tällä alueella, täällä, kun ollaan täällä korvessa Vaskojoen tuntumassa, niin eilenkään löytänyt yhtään polkua mistään. Ja tämähän oli aivan niin kuin highwaylle, moottoritielle olisi tullut tuolla alhaallakin, niin vaikka oli kova nousu tänne. Mutta mäpäs näytän, tuolla näkyy Vaskojoki. Tuolla, tuo vasen, näkyy tommonen, ja jatkuu tonne, sitten näkyy tonne, menee ihan suora viivaan tuolla noin kanjonissa.
Ja mä olin tuossa yötä tuossa ennen tota lampea. Eli jossain noilamaan. Ja tuo lampi, mikä näkyy tuolla vaskojen alapuolella, niin se oli siinä telttapaikan, siinä niin kuin siitä näki sen. Eli tuota mettää, mitä mä tuossa nyt osoitan sormella apauttiaralla, niin siinähän mä olin sitten yötä ja en mä nyt enää lähde sinne kämpälle nimittäin, kun tuossa oli melkoinen nousu. Tietysti voisi ajatella silleen, että jättäisi repun tänne täyspakkaukseen ja ottaisi vaan tuota ne uudet testamentit kävisi viemässä, mutta kyllä tästä tulee tota, niin eestakaisin sinne niin 5-6 kilometriä varmaan. Antaa olla. Mutta lähellä olin sitten. Mä ajattelin, no pakkohan se olla siinä ja mä tulin vaan vikaa suunnasta tuolta hetteiköjen kautta ja tota, tää polo, kun tämän kun olisi löytänyt, niin tämähän olisi mennyt sinne. Joo. Kyllä. Ja Angeli on sitten tuolla mai vaskoja yläpuolella. Sieltähän me 4 miehen partiona lähdettiin sitten autokuljetuksella, tultiin Vaskojoen rantaa tonne ja sieltä mitähän siitä olisi tullut 11-12 kilometriä tuolta maantien suunnalta, hiekkatien suunnalta. Mutta keli on mitä mahtavia ja täällä tuuli käy aika kovaakin ja tota, tossa oli purovettä, puro seurasi polkua pitkän matkaa, varmaan 0.5 kilometriä. Siitä olisi saanut vettä, mutta aamulla sitten keitin kuitenkin, mä ajattelin, että no keitetään nyt varalta, että jos tuota, tässä on kovinkin näitä tunturiylityksiä. Ah, mukava keli. No ei mua harmita se silleen, mutta tuota, niin oishan tuo nyt saanut tulla kämppä vastaan. Lähellä olin. Ai harmi. Joo. No. Seuraavaan kertaan. No niin. Nyt ympyrä sulkeutui, eli tuolla näkyy jäkäläpää ja tuostahan mä tulin silloin eilenä tuon pienen nyppylän läpi yli. Löysin tuolta se ojanpää ja tuosta noin lähdin menemään. Eli tota, tuo oli vähän hetteikköä tuo. Siellä näkyykin äsken sinistä, eli siellä on isompikin järvi. Tai järvi kuin puro, mutta kuitenkin siitä mä pääsin jotenkin ihmeellisesti vaan eilen yli. Joo, pientä varustehuoltoa tässä mandariinin söi ja tota, täytyy nyt sanoa, että nyt on karmontti pikkasen nyt tuottanut pettymyksen, kun nämä on niin hyvät kengät ollut, niin kuin että jos olette kanavalla ollut, olette varmaan nähnyt, niin kantapäätä nyt rupes ottaa. Mä tiedän, onko nyt sukassa vika? Mullahan ei ole siis sama sukka kuin viimeksi. Ja tohon kyllä täytyy tällätä toinen vielä tämmönen kompreet, mikä tää on. Comprendo. Amigos buenos. Tuohon kohtaan. Ja sitten tota, ehkä panna vielä toinen sukka mukaan, kun tuota, tää ei ollut se. Mä en muistanut mikä sukka mulla. Villasukka on vähän liian aavistuksen iso tuo, nyt kun on erilainen villasukka. Et tota, pitäis aina kirjata ylös, että millä sukilla sä menit silloin ja silloin, että tuota, niin ei tulis tämmöstä näin. No, pääasia, että kartalla taas ollaan ja tunturisuunnistusta tuli tehtyä ja tota, ei, näitä sattuu joskus, mikä siinä? Eihän tässä ole mihinkään hoppu. Tänään vasta torstai ja tuota, mulla on perjantai lauantai vielä 2 päivää tässä patikoja. Että tänäänhän mä niin kuin meinasin, että jos sinne tietysti Morkamojan kautta ja tuota, niin käyn tietysti tuon lennonjohtotornin ja kirjasto katsomassa. Senhän mä lupasin teille esitellä. Ja tuota, niin sinne Kultasatamaan, siellä on se mun sissikätkö. 2 päivän eväät on siellä, niin täytyy mennä varmaan sitten sinne ehkä yöksi. Kattoo vaikka joku leiripaikka. Kello voisi olla jotain 10 pintaa. No ei ehkä vielä. 9:30. Mut oli mitä oli. Kiva kun on taas lähtenyt kanavalle. Ja minä alan liimailemaan tarroja tuonne varpaisiin tai kantapäähän tällä kertaa tuotia. Eihän mä varpaisi koskaan mitään laittanut.
enkä kantapäähänkään, kun tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mä näitä käytän. Otin varalta mukaan. Että tämmösiä nyt liimaillaan. Kiva, moi moi! Ihan tulee viluun. Piti panna kypärä huppu. Kun takki. Kylmä. Edellinen tauko tuossa suon takana, että suo tultiin yli, että heilahti, mutta sitten tulikin ruokatunti. Otan vielä kolmannen leivän tässä näin. Käykää työkin jääkaapilla nyt vaikka. Niin sanoin, että jääkaapilla käykää työkin nyt vaikka. Pidetään pieni tauko tässä. Moi moi. Lentokenttä ja lentoasema, eli lennonjohto torni ja kirjasto. Ja ihan suoraan tuli vanhasta muistista tähän näin, eli tuolta niin vähän aikaa kerkesi ihmetellä, kun se ei näy tuossa korkeimmalla kohdalla, mutta ei se pian näkyäkään siinä, kun se on tehty tähän tasaiselle osuudelle. Ja siellä näkyy olevankin pari vaeltajaa ja justiin sopivasti lähti pois siitä sitten, kun mä menen sinne. Ja tuollahan näkyy sitten tuo Morkamojan suunta ja siitä jatketaan sitten Kultasatamaa, eli siellä mä oon varmaan sitten illalla hyvissä ajoja paneelta pystyy sitten ja on yötä varmaan näin. Mulla on 2 päivää vielä aikaa täällä mennä. Ja enemmänkin olisi, mutta mä en suunnittelen kuin 2 päivää riittää. Joo, puhelin toimii, kun se soitin kotiin ja vaimollekin kuitenkin soittaa töihin, mutta eipä vastannut, on joku palaveri varmasti tai näin, ja poika sitten vastasi, että nuorin poika tuli Aleksi, kun ei ole töissä. Joo, mutta ihan mennään kohta katsoa tuonne sisälle, että mitä tuolla näkyy tuolla kirjassa. Pysyy vain kanavalla, vaikka tuulee. Lord, I'm 1, Lord, I'm 2, Lord, I'm 3, Lord, I'm 4, Lord, I'm 500 miles away from home. No niin, tervetuloa sitten kulttuurikeskukseen. Jäkeläpään kulttuurikeskus on tämän näköinen. Pitää sisällään muun muassa kirjastopalvelut sekä lennonjohdon.
Nyt valitettavasti vaan lentoliikenne on aikojen saatossa tässä vähentynyt merkittävissä määrin niin, että ainoastaan nuo kiitoratamerkinnät on enää jäljellä, eli soittaa kynnyksen sekä kuulimittari näkyy tuolla kynnyksen sekä kiitotien reunat. Itse asiassa siinä on kaksi kiitotia, jos tarkkoja ollaan. Mennäänpä katsoa sitten sisälle, että mitä se näyttää. Näin. Täällä kovasti on toimintaa ollut, eli tuossa on todisteena. Täällä oli tilauslentojen lisäksi liiton tämmöisiä säännöllisiä vuoroja, lentoliikennevuoroja. Kyllä tässä on ollut silloin 50-luvulla. No niin, mennään tuonne sisälle, niin vähän tekstikin kuuluu paremmin. Siis puhe. Jäkäläpään kulttuurikeskus. No niin, ovi oikein säpissä, ettei tuuli remmo tätä. Näin, pannaas varovasti. No niin, haloo, päivää. Onko täällä palvelua? Täällä on itsepalvelukirjasto. Onko täällä sitten se perheraamattu, minkä mä jätin tähän pöydälle silloin vuosia sitten? Mihinkäs se on joutunut? Pakkohan täällä on perheraamatu olla. Lehdet on tuolla. No eihän se näin voi olla, että korkea jännityksiä. Täällä on kassillinen. Tämmösiä jonninjoutavia taisteluni. Jonninjoutavia juttuja. Ei kyllähän sitä korkkareita, oho. Korkkareita tuli pienenä luettua ja Siivet-lehti oli semmonen, mikä oli mun suosikki. Siivettiä mä luin ennemmin kuin korkeajännitystä. Mut missä se on se perheraamattu? Täällä. No niin, otetaanpa se esille tähän parhaalle paikalle ja pannaas nämä joutavat tästä jonnekin muualle. No sieltähän löytyi vastaava paikka tuolta. Joo, eli pannaanpa se tähän näin ja katsotaas, onko täällä syyskuuta 16. No siitähän tulee tasan tarkkaan nyt 5 vuotta sitten syyskuussa aikaa. Laitoin tähän näin, että uusi testamentti on jokaisen matkamiehen kompassi. Navigaattori GPS, se sisältää elinikäiset karttapäivitykset ja aika ihmeellisintä. Sana ei maksa mitään. Se pitää paikkansa. Jätetäänpä se siihen tuolta näkyville. Ja täällähän on sitten saamenkielinen virsikirja. Joo, no niin, bueno.